eli ollaan menossa tonne Jennalle kuvaamaan jotain äidin lahjaa. Mä en niinku ymmärrä sitä, että mä oon nähnyt vähän efforttia tähän, niinku, että mä oon hommannut kameraa, mä oon hommannut niinku cateringia sun muuta, että jotain safkaa saadaan ja tälleen. Niin sit Jenna kehtaa niinku ihan vittu oikeesti ruveta jotain vaatimaan muuta. Voisit tulla sitten sillä ja voisit tulla niinku tällä ja voisit laittaa päälle tota ja muistathan hakea kahvia kaupasta. Silleen no vittu vaan ite. Mä kuitenkin tein pitkää päivää duunissa ja sit mun pitäis niinku vielä tän niinku prokkiksen minnekään tää pitää käydä. Et tässä prokkiksessa pitäis niinku jotain vitu kahvitarjoiluja ajatella, kun tässä on vähän isompiakin juttuja mukana. En kyllä tiedä siitä Jennasta. Sitten se on jostain... Mä en oikein tiedä miten se on saanut, mutta se pikkubraidi tulee siihen prokkikseen messiin. Vittu mä oon eksynyt oikeesti. Tässä niinku aika rajallinen, raha on rajallinen. Ja niinku, kuka sitä paitsi edes keksii niinku, että hei kuningasidea, otetaan muotokuva meistä. Jennakin on hereillä. Jenna on hereillä. Toimin tänään meidän top-modelina. Makeup artist odottaa meitä Lauttasaaressa. 400 metrin päästä käänny oikealle rampille. Okei. Ketäs meillä on tulossa hoitaa meidän fotosuuttia? Toi Teuvo Loman on tulossa. Soitettiin sille just. Ja se tälleen aika lyhyellä varoitusajalla käy hakea se nyt tosta Eetun kanssa. Se on Eetun kanssa tuolla Larussa. Ja sitten toi Kukkohovi Anne tulee hoitaa sitä ammattimallin puolta, että se tulee vähän neuvoa antaa vinkkejä siihen. Että lahja keksittiin silleen vähän lonkalta, että toi Jenna heitti kuningasidean maanantaina, että hei, että otetaan muotokuva meistä. Ja mä sit soitin yhdelle semmoselle maailmanhuippu semmonen kuvastudio, mikä vittu 300 metrin päästä käänny oikealle. Ja ne ois nyhdännyt vaan ihan saatanasti rahaa ja kuitenkaan nyt ei oo niin paljon rahaa, että oitais voitu maksaa sille. Se on kuvannut muun muassa Alexander McQueenia ja käänny oikealle. Ja sen jälkeen käänny oikealle. Kaikkea sellaista. Mut joo, Jenna keksi, että no ei mitään, että soitetaan Annille, Anni hoitaa. Ja mä sit soitin ja Anni hoitaa. Niin, me tarvitaan toinen homo, kun toi Teukkaa Sammon. Onko Suomessa muita homoja? Mä en tajua, miten se Teukka ei tullut näihin bileisiin. No älä Teukka missä se. Vittu se saa kuulla tästä. Kusipä. Oli kyllä. Ai ei se loppunutkaan. Miten se oli kaikki taiteen vuoksi vai? Au! Mut sun pitäis kyllä periaatteessa kuvata täällä. Lähemmäs. No, kuvataan samalla kameralla kaikki. Me kuvataan jo. Nosta päätä vähän. Sun silmiä ei näe. Ei se haittaa. No sit lasketaan. Ai kauhean mä pelästyin. No Eetu. Mikä boogia? Semmonen... Sanoin kuvaamaton. Niinku... Mieli on täynnä rakkautta ja taidetta. Olen valmiina panostamaan tähän kuvaushetkeen. Henkisesti valmistautunut. Poseeraamaan kameran edessä. Okei. Siis tuli ihan mieletön juttu mieleen, että mä ajattelin, että Eetu laitetaan roikkuu katosta niinku pää alaspäin. Saaks mä olla alasti? Joo, saat alasti. Joo. Älä kuvaa tätä. Pitäisikö mun mennä tonne yläkertaan kahville? Mä voisin mennä sängyn alle, Eetu roikkuu katosta ja saat alasti sängyssä. Eetu olisi ottanut kans jumpsuitin mukaan, se on ihan hauska. Niin. Ai. Ja mä oisin ottanut sen aasin koko. Niin. Mikäs meillä olisi nyt deisio? En mä tiedä. Eetu istuu housut kiitosta pöntöllä ja... Pitäisikö munkin kaivaa vielä rillit, niin mä näyttää se fiksulta. Aika mä fiksu. Tai just tätä. Meillä on ihan huikeita kuvia. Voidaan niistä tehdä jotain. Eiköhän me niistä jotain saada. Haluatko sä kuvia sun koneelle vai? No mut se menee kauan siinä, kun ne osaa valitsemaan.
Ei mennyt paljon yli budjetin. Mulla ei oo maksettu palkkaa. Niin joo. On meillä porkkanoita. On meillä porkkanoita tästä. Sä et kahvia. Niin just. Avaimet taskusta. Vitsi. Tämähän meni hyvin. Tähän meni oikein. Toiseksi. Kommentteja. Aivan mahtava boogie. Vaikka mä olin vähän huolestunut tosta Jenna Granttuilusta, mutta kyllä se sit loppujen lopuksi näköjään ihan tullaan toimeen. Saatiin ihan vitun makeet kuvia. Niinku oikeesti. Tää on mun mielestä niinku ihan Tää on mahtava. niinku parempi idea kuin meidän Human Tetris. No älä viitti. Todellakin. Kyllä. Susta näkee, että sä oot onnistunut. Aja portas. Mä näen mun silmät esittelemässä näitä kuvia meidän äitimme baarin sekä vessaan. On pakko katsoa tämän settiä ja kuvata dokumentti. Ja täällä on ollut kuvaukset. Mun mielestä toi on tosi söötti toi pullo. Sitten on rintsikat ollut takanakin. On mä ihan tyytyväinen tähän panokseen, mikä meillä on, että kuvaajalle isot kiitokset. Ja... Ai tästä vielä soppa syntyy. Kiitos tästä.